No mä ajan työssäni tosi paljon, että useampi 10 000 kilometriä vuodessa tulee työajoa, jolloin on tietysti tärkeää, että auto on luotettava ja siinä on mukava matkustaa. No sen lisäksi me ollaan lapsiperhe, eli meillä on perheen tarvitsemaa ajoa ja lapset kasvaa, niin harrastusmäärät lisääntyy, joten tarvetta silläkin puolella löytyy. Auton ehkä pääasialliset vaatimukset liittyy siihen pitkään ajoon ja paljon ajamiseen, eli auton pitää olla mukava ja turvallinen, riittävän ripeä, että tuolla liikenteessä pärjää. Mutta kyllä sitten muutkin asiat painaa, että sitten sen pitää myöskin soveltua sen perheen käyttöön. Olennaista tietysti on, että saadaan sitten matkoille ja harrastustilanteisiin mukaan kaikki tavara, mitä tarvetta on. Tässä autossa on riittävät säilytystilat, ainakin meidän tarpeista tai matkatavaratilat. Sen lisäksi tämmöinen niin sanottu tasainen takakontti on erittäin näppärä, kun pitää tavaraa kyytiin lastata. Suomessakin kesäkeleillä ilmastointi on tietysti tänä päivänä aika lailla perusasia. Sen lisäksi mä ehdottomasti haluan automaattivaihteisen auton. Nykyään ei ole enää takaisin manuaali oikein olisi halua vaihtaa. Sen lisäksi autossa pitää olla riittävästi tilaa kaikelle muulle, mitä sä tarvitset siinä ajoaikana. Penkkimukavuus on olennainen ja ajoasennon pitää olla semmoinen, että jaksaa pitkikin matkoja ajaa. Kyllä autokaupan pitäisi olla semmoista luotettavan tuntusta aina, että vaihtoehtoja on paljon ja kaikenlaista kaupataan, mutta olennaista olisi, että myyjä osapuoli kuuntelee sitä ostajaa ja yrittää ymmärtää niitä tarpeita ja tarjota siihen oikeasti parasta mahdollisuutta, eikä sitä välttämättä, mistä just paras kate käteen jää.